kuitenkin tää on doglegi parvi tonne vasemmalle. Tuolla edessä näkyy tämmönen valkopaitainen kaveri, niin tää väylä lähtee siitä alamäkiä kääntymään loivasti tonne vasemmalle. Niin avauslyönti pitäisi joko pelata turvallisesti tuota isoa mäntyä kohde, joka on tuolla oikealla, tai sitten röyhkeästi tuosta ton haavan vasemmalta puolelta, siitä on lyhkäisin matka sitten kakkoslyönnille se. Oho. Siinä on vesivalka, niin